Odotas pieni hetki vielä. Juu. Varmistan, että minä kuulun vielä. Kuulunko? Kuulunko minäkin? Oikein hyvin kuuluu. Vaihdoin nimittäin push to talk, eli mun pitää painaa nappia, että mulla alkaa nauhoitus. Ihan sitä, tai ääni alkaa kuulua ihan sitä varten, että jokainen sanontani tulee varmasti ulos eetteriin. Joo. Eli aloitellaan. Odotellaan kohta puoliin. Joo, meikäläinen on hissun kissun koko systeemin ja meillä on puhtotalkilla tämä, että ei tuu ylimääräiset mölyt, kun mä tässä koko jengin vieressä heilun. Se on hyvä, Artto. Hyvä, hienoa. No niin, nyt on kello 4.21, että aloitellaankos? Joo, ja tosiaan ihmiset ei kun sanoja vaan mitä me voitais sanoa niin kuin vähän randomiakin voidaan käyttää, että jos hyviä ideoita voidaan niistä ottaa. Nyt jees. Ei kun aloitellaan vaikka ääniteosella, meikä ajaa prätkällä ja sää poliisiautolla. Selvä homma. Kuuleeko keskus? Tässä taitaa olla nyt joku meininki päällä. Katsotaan mikä meininki on. Vittu. Joo, pitää. No. Jahas, mikäs partanaama se siinä? Mihin teillä oli noin kova kiire? Mummon luokse. Vanhainkodissa. Vai vanhan kodissa. Taitaa olla, että ainut vanha ja koti, mikä sinulla on, niin on tuo meidän fasiliittitilamme tuolla APC:n piikittämössä. Ei. Kyllä mummo on niin huonona, että Kyllä sitä on menossa ihan kahtomaan. On vähän kiire, se meinaa vähän kuolla. Se on vähän silleen kuolemassa. Vai kuolemassa. Kyllä. Juu, 3 päivää sitten soittivat. Missä tämä mummo nyt sijaitsee näin kello 4.23 aamulla? Anteeksi. Niin, että missä tämä mummo on näin aamulla? Tuollahan se on, niin kuin sanoin, kuolemassa. Vankilassa. Siis, kuolemassa. Ihan siellä on pitäis päästä käymään, onko sulla tärkeitäkin asiaa, natsi? Mitä? Nyt sanoitko sinä natsin? Kuulepas, pistäpä vähän papereita moposta ja katsotaan, onko tämä ihan legitti peli. Ei, minä en sanonut natsi, vaan minä sanoin fatsi. Minun isäni soitteli tuossa juuri. Fatsiksi sanon, fatsi. Kumpi tässä on kuolemassa, mummo vai fatsi? Anteeksi, mitä? Kumpi on kuolemassa, mummo vai fatsi? Mummo on kuolemassa. Piti vähän miettiä. Mummo. Ei vaan nyt herra, yritäisin poliisissa tässä vähän pissittää, nimittäin tuommoinen mopopoika-jengi oli ryöstänyt perän kuppilan, vienyt sieltä ketillisen norttia ja hieman pähkinöitä. Miten niin? Saako sytyttää tupakalta tässä ihan nortin kai haittaa?
pistähän nortti palamaan. Eihän se mikään todiste vielä sinänsä ole. Joo, kiitos. Vähän. Joo, ei me norttia käyty pöllimässä, että ei oo mitään. Tunnistan tämän hajun. Mikäs haistelee? Mikäs haisee? Poliisin nokka. Tämä haisee ihan 70-luvun Pelle Miljoonan keikalta. Onko se hatsitupakkaa? Jatsitupakkaa korjaan. Kyllä tää on ihan vihreätä bonusta. Kyllä tää on vähän vihreätä bonusta. Ei oo isän kätköstä löytyy. ei oo jatsitupakkaa, ei. Vai poliisi vain tietää yhdellä keinon ja annasko minä otan pienen maisen? Annapa nyt tänne sen. Herran hyvä ja anna nyt tänne sen. En mielellään, koska tää on Fatsin tupakkaa on, en voi. En yksinkertaisesti bakteeria, se on myrkytetty. Jaha. Kyllä tämä, tässä on nyt jotain leväperäistä touhua. Katsotaanpas tuota herran takkia. Mitäs tässä lukee, että MC hellänä ja kovana 1%. Olet sinä jonkin sortin rikollisjengiläinen. Ei, tuo 1% on, me vedetään alta 1% siidereitä, ei kovia juomia missään nimessä, se tarkoittaa sitä, että se tarkoittaa sitä, ei mitään vakavaa. No, onko sulla vesinokka elää niinku parempaa tekemistä kuin sinä mittailla mua kovinkin kiimassa? Mitä helvettiä? Kuules nytten, senkin karvaturpa. Minä kutsun tähän nytten apujoukkoja, minä en tästä yksin selviä, olen vasta aloittelija. Pieni hetki. No. Joo, täällä. Issakainen pyytää apua. Me ollaan tässä ruiskujan kulmilla. Joo, 10 minuutin päästä. No, perkele, Issakainen, minut tänne kutsuit. Kiitoksia, kun Pullavainen tuli tänne, että tässä on tämmönen paha tapaus, että minä poistun paikalta ja Pullavainen on hyvä ja jatkaa tästä tämän kanssa. No terve, minä olen ylikonstaapeli Pullavainen. Mistä syystä teidät pysäytettiin? Jätkähän kuulostaa ihan spedelle. Kiitoksia. Mikäs spolle sinä oot? Spedehän oli minun seksuaalisia fantasioitani, mutta tässä tuoksuu nyt marihuana sen verran asti, että minun täytyy suudella teitä. Mitä vittua? Antapas nyt huulijanne, niin minä pussaan sinua. No, kova ummetus, ei pysty. Ei. Tuo seksikäs partasi, se laittaa minun kivekseni heilumaan. Jaa, Saatana, naama täynnä spermaa. Mitä sinä oikein syljeskelet? Oi, anteeksi. Hyi. Anteeksi. Lähti vähän lapasta. Minun täytyy nyt, herra, pidättää teidät rivosta käytöksestä, poliisin päälle sylkemisestä ja hatsitupakalle haisemisesta. Miten on? Haluatko mennä selliin vai lähteä meikäläisen kämpille? Kyllä mä edelleen haluan lähteä sinne mummon luokse. Siis nyt on näin juttu, että mun pitää käydä Fatsi vapauttaa vankilasta. Eikö siis mummo käydä vapauttaa elämästänsä, ei kun siis lähtee